Joo, tyypit. Sorsia. Niin. Joo, tyypit. Me löydettiin vähän sorsia vai mitä on. Mistä jalkanäyttäinen Goofy on? Bro, mikä toi jalka on? Se on jalkaiset. Missä poikaset? Poikaset, missä ne on? Siinä on yksi. Ihana. Tuolla on 2. Ui. They cute as Jos fuck. meillä sitä, jos me pyydyttäis mahdollisimman kauan tälleen, jos meillä olisi leipää kädessä, niin ne varmaan tulisi oikein meidän kädeltä. Oh my god, no söpöjä. Me tehdään vaan tässä joku ilmoitusvideo, kun me nähdään jotain sorsia tai jotain. Mä tiedän, sinisorsia. Poikaset. Mä kato ihminen. Kato, nyt me saatiin tähän. Oh my god, no onko se söpöjä? Jos mulla olisi leipää kädessä ja mä olisin mahdollisimman... They cute. Jos mä olisin... Miksi täällä haisee ihan paskalle? Paskalitteko tajus? Oh my god, no onko se söpöjä? Miksi toi on niin goofy toi äiti juttu? Ne on vaan silleen... Teillä onkin goofyä. Varsinkin nuo jalat näyttää goofylta. Se on vaan silleen... Siis tää on kestänyt yli minuutin, kun nykyään shortsit voi kestää jopa 3 minuuttia vittu. Niin... Kato, tuolla on joku ruokarapa. They cute. Siis, jos mulla olisi leipää kädessä, mä olisin mahdollisimman stiili. Se tulisi varmaan oikein mun kädeltä sitä. Onko sä varma? On. No, et sä voit tietää. No ehkä vois, koska jos mä olisin ihan stiili, niin... Elää minua, kato suoraan siellä. Miksi tässä on tolppa? Mä näen... Oh my god, ihana ääni. Ui! Ihana. Tästä on varmaan joku 3 minuutin video. Ai niin, meidän pitää olla nopeita muuten. No kuvataan tää just. Oh, mitä vittu? Tää jäi jälleen, sä ajattelin siltä, että se hukkuu. Ei, se meni taas sinne. Hukkuuko se siellä? Ei, se vaan menee uimisille. Siis ton... Mitä se jalka näyttää goofilta. Ihana. Tästä on kaikista ihaninta tullut. Miksi tää kattoo mua suoraan sieluun? Kato. Kato. Siis toi äijä kattoo mua suoraan sieluun. Mikä näitä poikasia vaivaa? Ne on vaan tälleen sinne vedelle, kato. Kato, ne poikaset on vaan tälleen. Bro, onks tää äiti ihan ok? Bro be looking goofy when she's just... Se. Ei! Tuolta tuli kuplia. Kato, se kattoo mua suoraan sieluun. Hei, don't watch. Oi. Thank you. Don't go away. Oi, noi poikaset näyttää siltä, että ne on nälkäisiä. Siis katsotaan yhden jalkaa, tää. Se on niin goofy. Ois se Poikia. vissi. Mä oon yksi söpöjä. Jep. Siis toi äiti näyttää kuolleelta. Se vaan silleen, mitä te